Moro ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden upouuden videon pariin. Tänään olisi taas tarkoitus tehdä vähän mysteeripelaajaa. Siitä on aika pitkä aika, kun mä oon viimeksi tehnyt tätä sarjaa. Sitä ennen haluan taas vähän kiittää loistavasta palautteesta. Tilaaja on tullut hyvin, jatkakaa samaan malliin. Eli nyt vaan saman tien tilaamaan, niin näette vähän lisää videoita. Joka tapauksessa tosta introsta voisitte taas vähän päätellä, et ketä vois olla se tämän päivän pelaaja. Mutta joka tapauksessa nyt on aika katsoa, ketä se on. Eli sen position on ST, eli kärki, niin kuin kaikissa muissakin edellisissä jaksoissa. Ja se on jälleen special-kortti. Kyllä, kolmioon vaan painetaan. Ja mitä veikkaatte, onko se tällä sivulla? Se on, mä voin sen paljastaa. Se ei oo Suarez, se ei oo Jonas, se ei oo Lacazette, se ei oo Eto, vaan se on Gameiro. Kyllä, 85 Kevin Gameiro on tämän päivän mysteeripelaaja. Eli täällä on aika hyvät statsit. 81 pace, 86 shooting, 81 passing, 83 dribbling, 37 defending ja 71 physical. Ja tää vaikuttaa aika tämmöseltä hyvältä pelaajalta, niinku hyvältä kärjeltä. Mä oon kerran pelannut Fooddraftissa Inform Gameirolla, 85 rated Gameirolla, se oli aivan älytön viimeistelijä. Muutenkin nopea, semmonen paljon nopeampi, mitä toi pace niinku kuvastaa. Mutta joka tapauksessa Gameiro on tämän päivän mysteeripelaaja. Ja mennäänpä kattoo millaisen tiimin mä oon tän Gameiron ympärille rakentanut. Mun mielestä se on ihan decent, mutta ei se mikään kauhean kummonen oo. Eli täältä, tässä te näette sen, siinä se on. Eli tässä on vähän Valioliigaa ja vähän sitten Laliigaa. Tämmönen ihan ok hybridi, eli täällä on Gameiro kärjessä. Sit on Martial täällä, sit on Iñaki Williams, Kovacic, Isco sekä tää 83 Kante, jonka mä päkkäsin viime pakettiavauksessa. Jos ette oo sitä nähneet, niin nyt ihmeessä katsomaan se. Vasempana laitapakkina on Clichy, sit on Eric Bailly, Smalling, Juanfran ja maalissa erittäin loistava Jack Butland. Mä silti tykkään ehkä enemmän siitä Bekovicista kuin Butlandista, mutta se ei olisi linkannut muuten, Smalling ei olisi saanut täyttä kemistriä. Ja vaihtopenkki on aivan uskomaton, täällä on loistavia pelaajia, joita sitten ottaa kentälle. Ja täällä on vielä reservi täälläkin. Ehdottomasti loistavia pelaajia. Joka tapauksessa tässä olisi tämä meidän tiimi, jolla olisi taas kaksi peliä tarkoitus pelata. Ja totta kai taas tuttuun tyyliin ykkösdivarissa kaksi peliä pelataan. Yhden pelin näköjään pelannut, se oli siellä Dele Alli squadilla silloin joskus. Ja se voitettiin, se mun mielestä luovutti 2-1 tilanteessa. Ja nyt olisi tosiaan kaksi peliä tarkoitus pelata lisää. Toivottavasti menee hyvin, saas nähdä. Ja taas olisi tarkoitus sitten arvioida Gameiro, että onko se hyvä. Että kannattaako vaikka sitä 85 Inform Gameiroa ostaa, koska tätä Gameiroa te ette voi niinku saada, koska jos ei teillä ole tätä, kun tää oli se joulukalenteri 21. päivä, silloin tän pysty hankkimaan, mutta enää tätä ei saa. Mutta nyt, joka tapauksessa tällä skuorilla kaksi peliä, te näette meidät sitten pelin parissa. Ja tässä on sitten ensimmäisen vastaan skuadi, se on ihan puhdas valioliikaskuadi, erittäin loistavia pelaajia, muun muassa Inform Lallana, Sanchez, tää Staric, Willian, Matic, tää Coutinho, Klein, Bailly, Smalling, Azpilicueta ja vielä maalissa oli De Gea. Ja sen enempää se skuadi lähti, en ehtinyt siitä sanomaan. Hyvä skuadi, oli erittäin perus valioliiga, vähän tietenkin kalliimpi kuin perus, mutta meilläkin on ihan ok skuadi, saas nähdä, että miten se peli sitten sujuu. Nyt Kovacic pääsee kiitoon, Kovacic tulee, siinä on Gameiro, Gameiro nyt siitä vaan maali, se on siinä, oliko sittenkin Isco, taisi olla... Joo, se oli Isco. Mä luulin jo, että Gameiro olisi tehnyt, mutta Isco se oli, mutta loistava maali, loistava syöttö. Kovacic tuli aivan upeasti sieltä längeistä syöttöä ja Isco ei missään nimessä erehdy. Nyt sieltä tulee vastaajalta Sanchez, nyt vaan pois, sinne kesottaa ja hyvä keskitys. Ei voi mitään, Staric sieltä puskee ja 1-1 tilanne. On aika tiukka peli ollut kieltämättä, nyt vaan pitäisi meidän tehdä maali. Nyt Martial pääsee. Come on, tuu vaan. Sieltä tulee erittäin loistavasti Martial. Siitä on Martial veto. Loistava maali. Martial on aivan älyttömän hyvä pelaaja Fifassa. Ei se mikään halpa on, mutta ei mikään kalliska. Ja kattokaa, miten se tuli sieltä.
loistava pommi vasurilla, siitä ei vastaa maalivahti voi kerta kaikkiaan yhtään mitään tolle vedolle. Nyt isko Kameiro vetää tolppaa. Loistava veto sitten Kameirolta, oikein mainiosti peli kieltämättä toiminut, ei mitään hätää ollut. Eka puoliaika takana ja hyvin toimi peli kieltämättä. Otetaan vaikka Williams vaihtoa ja Sterling ehdottomasti kentälle. Ja mitäs muita? Otetaan vaikka Lacazette Iskon tilalle ja vaihdetaan näitten paikkoja, eli Gamero tuli siihen Camin paikalle. Testataan sitä vähän siinäkin, saas nähdä, että miten sitä käy. Tosiaan oikein mainiosti meni peli, ei mitään valittamista, toivottavasti peli jatkuu samalla tavalla. Nyt Lacazette pääsee, Lacazette vetää, mutta se veto torjutaan. Come on, nyt olisi paikka tehdä jotain, siinä on paikka, Martial vedä, mutta jälleen huikea torjunta. Nyt tulee taas Lacazette, siitä on tehtävä Lacazette, mutta ei. Nyt on aivan uskomatonta maalivahti työskentelyä vastustajalta, ei sinne vaan mene mikään maaliin, mutta pääasia on kuitenkin, että johetaan. Nyt tulee vastustaja 2-2. Nyt oli kyllä... Hoho, me ollaan aika lailla tätä peliä kyllä hallittu. Sanchez tulee, hyvä veto, emme sitä, ei tolle voinut mitään, mutta nyt täytyy tehdä vähän vaihtoja. Meidän niinku, no joo, nyt otetaan Gameiro pois, nyt se on niinku pakko. Giovinco tilalle vähän nopeutta tarvitaan, ja nyt koitetaan, jos saatais jotain aikaan, koska tää peli se olisi aika tärkeä, että voitettais. Nyt Giovinco, come on, tuu siitä veto, Giovinco vetää, mutta kulmaa. Niin hyvin se sen peitti, pistään tohon lähelle, ja koitetaan saada jotain aikaan. Giovinco tulee. Nyt tuu vaan sieltä. Ei, kyllä se peli nyt tais olla jo. Siihen päättyy. 2-2 päättyy. Mä haluan katsoa statsit, koska... Niin, se kertoo aika paljon yleensä pelistä. Statsit nimittäin. Okei, tässä on statsit. Meillä oli pallohallinta 54%, sillä 46. Maaleja 2-2. Vastustajalla vetoja 5, meillä 11. Ja maalia kohti vastustajalla 4, meillä 8, joten eiköhän se kerro aika lailla, miten tämän pelin ehkä olisi pitänyt päättyä. Eli meillä oli kyllä enemmän paikkoja, se on aivan fakta, mutta ei se mitään. Vähän ilkeästi se hävittiin, mutta nyt, jos me voitetaan toinen peli, niin sittenhän tämä meni loppujen lopuksi ihan hyvin, mutta se täytyy kuitenkin joka tapauksessa voittaa. Tässä on toisen vastaan skuadi. Siellä on muun muassa toi SPC Lacazette, sitten on Griezmann, Benzema, Matuidi, Dembele, Fernandinho, Kyle Walker, Otamendi, Bailly, Luke Shaw ja tää Loris maalissa. Hyvä skuadi, on aika paljon ranskaa ja niin no hyvä skuadi, ei siinä muuta. Saas nähdä, että miten sitten peli sujuu. Nyt Isko pääsee, sieltä tulee Isko sitova veto, Isko vetää, hyvin tulee, siinä on tyhjiin paikka ja 1-0. Martial pistää jälleen, Isko tuli loistavasti, veto oli aika hyvä, mutta vastustaja maalivahti torjui sen, Loris torjui, ja sitten siinä ei sitten voi enää mitään, kun Martialille pallo tulee tyhjiin tässä näin, ja tosta ei voi erehtyä, ei vaan voi. Nyt pois. Mikä tää oli? 1-1. Benzema... Mikä toi veto oli? Gameiro tulee. Nyt veto. Gameiro. Yes. Vihdoinkin. Sinne menee. Gameiro tekee ensimmäisen maalinsa näissä kahdessa pelissä. Loistava viimeistely vasurilla. Ja tällä kuitataan heti toi 1-1 maali, mikä meni kieltämättä aika helposti Patlandille se 1-1 maali. Mutta nyt Gameiro näyttää, että me ei lannistuta. Siihen sitten taas eka puoliaika päättyy. Tossa näitä vähän statseja. 3 vetoa mulla ja 3 vetoa maalia kohti. 2 maalia. Sillä 1 veto. 1 veto maalia kohti. Ja 1 maali. Eli no, kaikki on mennyt mun päähän. Mutta ei meilläkään mitenkään hirveästi vetoja ollut. Gameiro taas kämiksi. Ja Iskon tilalle Lacazette ja Sterling Williamsin tilalle. Siinä taas vähän vaihtoja. Peli sujuu oikein hyvin, mutta jos katsotaan viime peliä, niin me oltiin 2-1 toi johdolla silloinkin ja päästettiin se maali lopussa. Et nyt meidän pitää oppia virheistä ja nyt me ei saada päästä sitä maalia. Lacazette tulee, nyt Lacazette, siitä vaan veto, Lacazette, vihdoinkin se 3-1, se kauan odotettu 3-1 maali, ja se on siinä. Nyt me ei saada vaan päästä maalia, niin tää peli on selvää, erittäin loistavasti taas mennyt. Nyt se menee ehkä vähän tuurilla sieltä längeistä ja vielä maalivahdin kautta, mutta joka tapauksessa maali on aina maali, 3-1. Nyt Lacazette on täysin läpi, Lacazette sitoo finesseen, Lacazette varma maali, 4-1.
Lacazette on ollut tänään kyllä aivan huikeassa iskussa. Ei noille viimeistelylle kieltämättä voi mitään. Erittäin, erittäin hyvin sieltä tuli. Ja finesset on näistä kyllä erittäin varmoja. Siihen sitten loppuu vihdoin ja viimein itse peli. Erittäin loistavasti meni. 4-1 voitettiin. Oikein hyvin viimeisteltiin, ei siinä miten. Cameiro oli pelin paras näköjään 9.2. Se teki yhden maalin ja syötti kans yhden, eli parhaat tehot näistä kentällä olevista pelaajista, ei siinä mitään. Cameirosta vähän semmoista, että se oli aika hyvä, varsinkin tokassa pelissä. Se on hyvä viimeisteleen, se tarvis vähän lisää nopeutta, ehdottomasti. Viimeistely on loistavaa ja vedot sillä varmaan on kohtuu kovia veikkaisiin. Se on erittäin, erittäin hyvä suojaamaan ja vahva. Ainakin siis mun mielestä siltä on aika vaikea saada sitä palloa, kun se suojaa. Se on hyvä siitä. Mä antaisin 3/5, kyllä. Eli erittäin kova arvosana. 3/5, se on yksi parhaista pelaajista, mitä tähän saakka testannut. Oli aika tommonen kärppämäinen pelaaja. Oli hyvä. Cameiro tosiaan oli hyvä. Ehdottomasti suositteleen vaikka sitä informia. Mun mielestä siitä on tullut second inform. Kyllä, joo, ostakaa se. Se voisi olla aika hyvä. Ja tota tiimiin suosittelen ehdottomasti, erittäin, erittäin, erittäin hyvin se peli sujuu. Nyt olisi joka tapauksessa aika lopettaa tää video. Tilatkaa taas, jatkakaa sitä samaa mallia, eli tilaamaan vaan. Ja tykätkää, ja kommentoikaa, ja pistäkää taas kommenttia, että ketä se voisi olla se seuraavan jakson mysteeripelaaja, koska se voi olla ketä tahansa. Mä tiedän jo, kuka se on, te ette tiedä vielä, mutta se nähdään sitten, kun se video tulee. Mutta tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa, se olisi mun puolestaan, moi!